Tässä videossa mä paljastan, miten sä saat tehtyä sun nykyelämästäsi sun unelmaelämän. Sulla on sun nykyisessä elämässäsi läsnä tietynlainen fyysinen todellisuus. Siis 3D-todellisuus, missä on sitä materiaa. Määrittääkö tämä materia sen, mikä on sun kokemuksesi sun elämästä? No ei. Se, mitä sulla fyysisesti on ympärilläsi, mikä on sun 3D-todellisuus fyysisesti, niin se ei määritä sitä. Onko sun kokemuksesi elämästä se, että sun nykyelämä on sitä unelmaelämää? Ei. Se määrittää jokin aivan muu. Ja mikä tämä aivan muu on? No se on tietysti, rakas, sun mielesi. Eli minkälaisia ajatuksia sun mielessäsi virtaa. Ja miltä susta tuntuu sun kehossasi? Eli tuntuuko susta siltä, että sun unelmasi on jo tässä ja nyt? Tuntuuko sun kehossasi unelmalta? Ja tähän, että tuntuuko se elämä unelmalta, tuntuuko kehossa unelmalta? Siihen vaikuttavat ne meidän mielen rakkaat ajatukset. Eli minkälaisia ajatuksia siellä mielessä virtaa. Otetaan tähän pari esimerkkiä. Käytännön esimerkkiä. Tässä nyt on fyysinen todellisuus. Ja nyt kun sun fyysinen todellisuus näyttää sun nykyelämässäsi tältä, niin mikä on kokemus elämästä? Silloin kun sen matalamman itsesi mieli on aktiivisena. Tarkastellaanpa sitä ensin. Eli jos matalamman mielen mieli on aktiivisena, niin ai että se on erittäin taitavaa nostamaan tästä 3D-todellisuudesta esiin kaiken sen, mikä ei ole unelman mukaista. Mielen fokus uskomattoman helposti menee kaikkeen siihen, mikä ei ole unelman mukaista tässä nykyisessä todellisuudessa. Tämä mieli osaa hienosti kritisoida kaikkea tässä nykyelämässä. Se kyllä keksii kritisoinnin aihetta. Ja hän osaa hienosti ajatella niin sanotusti negatiiviselta kantilta kaikkia asioita. Fokus menee siihen, mikä on pielessä ja mikä on väärin tässä nykyelämässä. Voiko se mieli niin hienosti menee kaikkiin niin asioihin, mitkä ei ole hyvin tässä elämässä, tässä nykyelämässä. Voi. Miltäs tässä elämässä eläminen tuntuu, kun elää elämää sen matalamman itsen mielen kautta? No kun se mielen fokus on niissä kaikissa ei-unelmajutuissa. Ja kun se mieli myös siinä nykyelämässä hienosti osaa ajatella niitä tulevaisuuden ei-unelmaskenaarioita ja ei-unelmavisioita ja ei-unelmatilanteita, ei-unelmaolosuhteita.
niin kehossa ei tunnu hyvältä. Kehossa ei tunnu unelmalta, silloin kun se matalamman mielen turinat ovat aktiivisena. Ai vitsi, nykyelämä ei silloin ole unelmaelämää. Elämä ei tunnu silloin unelmalta. Siis ihan sama, että kuinka unelman mukainen tämä elämä olisi materiaalisesti. Kuinka unelmalta se oikeasti näyttää fyysisesti se elämä. Jos se matalamman mieli on siellä turinoimassa niitä ns-negatiivisia tarinoita siitä elämästä, niin ei se ulkopuolelle unelmalta näyttävä elämä, fyysisesti unelmaelämä, ole unelmaelämää. Kun ei se tunnu unelmalta. No hei, otetaan toinen esimerkki. Tässä on nyt se fyysinen 3D-todellisuus, joka nyt sulla on läsnä sun elämässäsi. Sun nykyelämäsi on nyt tässä. Ja nyt. Nyt sä rakas olet sun korkein itsesi. Sun korkeimman itsesi mieli on nyt aktiivisena. Oi vitsi. Ja nyt kun tämä mieli, unelmamieli, on aktiivisena, niin se huomaa tästä sun nykyelämästäsi kaikki ne asiat, mitkä ovat unelman mukaisia. Oi vitsi. Se todella arvostaa kaikkia näitä hyviä, unelman mukaisia asioita tässä sun nykyelämässäsi. Oi. Se oikein tuntee sen kiitollisuuden tunteen näistä kaikista ihanista asioista, mitkä on läsnä tässä sun nykyelämässäsi. Siis se osaa arvostaa ihan kaikkea. Se näkee positiivisen puolen kaikessa. Se ottaa sen kaikista positiivisimman unelmaperspektiivin kaikkeen. Siis, wow. Miltä susta tuntuu elää tätä elämää? No, susta tuntuu unelmalta. Ai vitsi, sulla on niin loistava fiilis tässä elämässä. Siis sä positiivisesti ajattelet kaikesta ja myös siitä tulevasta. Nimittäin korkeimpana itsenäsi sä aina visualisoit niitä sun tulevaisuuden unelmaskenaarioita, niitä unelmavisioita, niitä unelmatilanteita ja niitä unelmaolosuhteita, joita sä tietoisesti unelmamielesi voimalla haluat materialisoida sun elämässäsi todeksi. Siis sä suhtaudut tähän nykyelämään erittäin positiivisesti, superpositiivisesti. Sä näet tässä kaiken sen hyvän, mikä siinä on. Sä keskityt siihen hyvään. Ja myös sen tulevaisuuden osalta. Sä keskityt siihen unelmaan. Mikä se unelma sulla nyt sun nykyelämässäsi on tulevaisuuden osalta? Susta tuntuu rakas unelmalta elää tätä elämää. Koska sun korkeimman itsesi unelmamieli on aktiivisena. Se positiivinen, hyvän mielen, unelmamielen mieli. Siis vaikka tämä fyysinen todellisuus
ei olisi täysin sun sielusi unelman mukainen, siis fyysisesti, niin silti rakas, tämä elämä tuntuu unelmalta. Sillä sun mieli on sen unelman taajuudella ja sun kehon sisäinen tila on sen sun unelmasi mukainen. Ihanaa. Siis kultainen materia ei tosiaankaan tee siitä nykyelämästä unelmaelämää, vaan se nykyelämä muuttuu unelmaelämäksi. Se transformoituu unelmaelämäksi sisältä ulos. Siis sisäisen työn kautta. Siis transformoimalla oma mieli tietoisesti korkeimman itsesi taajuudelle. Siis sun unelmamieleksi, positiiviseksi. Ja sitä kautta transformoimalla myös sun kehosi sisäisen tilan, siis sun tunnetilasi, unelman mukaiseksi. Niin, että sun kehossasi tuntuu unelmalta. Niin, että sun nykyelämäsi tuntuu rakas unelmalta. Tässä ja nyt. Siis se kaikki tapahtuu sisältä ulos. Nykyelämästä tulee unelmaelämä. Sisältä ulos. Jos sua rakas inspiroi luoda sun unelmaelämästäsi totta, tätä kautta, siis sisältä ulos, sisäisen työn kautta, niin pistä kanavatilaukseen, tykkää tai kommentoi jotain. Olet kultainen.